Australian päivän kohdissa on huomattavasti noita ulkokuntoeroja. Äsken oli tuollainen pieni ja kevyt, ja tämä on huomattavasti suurikokoisempi yksilö sitten. Näitä ihan rotuihin, jos ei ole kovin hyvin perehtynyt, niin saattaa sekoittaa osan näistä Australian paimenkoirista myöskin Border Collieihin. Ja tässä mentiin jälleen putkeen ohjeesteesta numero 15, eli myöskin makseen. Tässä vaiheessa voisin kertoa myöskin näitä epävirallisia meriluokan tuloksia. Ja siellä on myöskin, ensimmäiseksi on sijoittunut Shetlandin lammaskoira Milou, ohjaa siinä hiiltoa ja hukkaputkesta. He pääsivät alle ihanne ajan ja aika oli minus 0,15 sekuntia alle tuon ihanne ajan ja heille tuli luva. Kakkoseksi sijoittui Shetlandin lammaskoira Nemo-ohjaaja Pia Rönttö. Savon agility-urheilijoista ja heidän tuloksensa on 0,39, eli täpärästi hiukan ihan aika siellä oli ylittynyt. Kolmosena Tapio-snautseri Pipsa, ohjaaja Tuula Pelkonen Varpsista, ja heidän tuloksensa on... Valitettavasti heillekään ei nyt sitten tulosta tältä radalta. Molemmat Australian paimenkoirat valitettavasti on hylätty tässä radalla.